käytä niitä käsiä. Tuolla voit ottaa kiinni jalalla ja vetää counterilla ylös. Eti aloitteita vaan. Oikein suoraan. Tee suoritukset loppuun, jos tee. Hyvä. Tiputa sitä kättä niin alapotkuihin. Leuka alhaalla. Hyvältä näyttää. Juuri näin, liikutaan nättiä liikettä, leikkaillaan eteen. Pidetään se keskus täällä just noin. Jätä etukäden yläkoukkua. Se hommia vaan etukäden. Hyvä Edi. Aloite. Käydä tekee vähän aloitetta. Vasen mittaa sen etäisyyden ja sitten tumpataan. 2 lyöntiä sitten. Hyvä. 2 lyöntiä potku. Stop. Sain. Jaha, vuoron perään. Jalotteita vaan. 1-1. Lyö Edi oikein suora vastaan, kun se lähtee blokkata. Fight! Jalat tukevasti maa ja oikein suora vastaan. Omia aloitteita täytyy tehdä nyt, Eetu. Oikein käden lyönti sitten. Hyvä. Hyvä. Yes. Yes. Auki, kun se lähtee blokkaseen. Lyö suoraan, Yes. kun lähtee tulee. Yes. Hyvillä suorilla. Pelaa sinne. Pelataan niillä hyvillä suorilla. Lähet lyömään Edi. Hyvä. Jatka vaan. Varoit ne huitomiset vaan siitä. Se menee hyvin. Heitä vaan lisää. Hyvä. Käytä vaan sitä etukäteen. Ota käsi ylhäällä, kun lyöt etukäteen. Eteenpäin vaan Edi. Hyvä. Elä pakita. Leuka alhaalla hyökkäyksissä. Leuka alhaalla hyökkäyksissä. Tässä itse. Oi, Edi uudestaan. Uudestaan vaan. Uudestaan vaan. Aloitteet Edi. Eteenpäin Edi. Oi, uudestaan. Hyvä. Sitten aloitettavaa. Ja minuutti. Vasen yläkoukku oikein suoraan. Peittoja ylös. Noniin, tehdään Peittoja vaan. ylös. Jatka nyt vaan. Etukädellä töissä. Tässä kaveri pääsee Älä odottele Edi, mene lyömään. Peittoja ylös. Hyvä. Ylhäällä. Joka kerta osuu. Käytä sitä. Se osuu heitä nyt. Se osuu suojaukseen. Joo, etukädellä haet paikkaa. Mene lyömään nyt. Eti töitä vaan Ei nyt. pakiteta Edi, nyt eteenpäin. Hyvä, just underhookki. Hyvä, ylös, scramble. Hyvä, loppuun asti pelaat loppuun asti. Hyvä. Sieltä lähet. Hyvä, älä välitä nokasta.